No niin. Täälläpä sitä nyt ollaan. Mökkeilemässä. Niin sanotusti eteen työnnetyssä asemassa. Se vähän aamukeittoa tässä keitellessä. Hernerokkaa. Totta kai. Kaikkien kovien jätkien ykköskeittoa. Sääski on tääkin ihan. No niin. Sanotaanko nyt, että ihan kiitettävästi. Hyvin se tuo rokka porisee tuolla pikkusella keittimellä tuossa. Jossain tuolla joutuneet huutaa ja sääsket pörrää tuossa. Onhan niitä. Niitä on nyt joka paikassa. Minkäs teet? Hernaisille täällä vaan lämpiää ja porisee niin kivasti. Oho. Meinaa tippua perkele kattila tuosta. Ei jumalata, sillä on sääski tuolla keitossa. Otetaanpa kaverit pois. Joo, tosiaan meikäläinen. Ajattelin, että tässäpä olisi hyvä leiriytymispaikka sitten. Tuohon mä pistän teltan sitten pystöön. Tuolla kokkaillaan evästä ja kyllä se siitä. Aika hyvä. Hörppyolvia ja tommosta. Joo. Siinä on tommonen vedenpitävä leiriytymislaatikko. Lienee noita alunperin jotain tommosia hornetin soihtuja on tuossa säilytetty. Nyt se on meikäläisen leiriytymislaatikkona. Katsotaan. Täällähän iloisesti hernerokka porisee. Eihän mulla täällä mettässä ole vettä mukana, mutta tietysti olutta on aina pikkusen matkassa. Niin pistin pikkusen lorauksen tuota olvia tuonne. Saa pikkusen notkeutta tuohon systeemiin. Niin, siellä on kyllä varmasti hyvä keitto tuossa. No niin, tässä tuli tämä rokka tuli kuumaksi ja joutuneet huutaa tuolla jossain. Tuosta se on ateria saanut. En oo perkele keren hätistä. Siinähän tuo imeskelköön. Minä alan syömään hernaria. Nam. No niin, täällä sitä ollaan mettässä. Hienosti tuo heinäkuinen aurinko, niin se vaan nousee perhana vieköön täällä. Aikaisin. Ois kello nyt jotakin 5:30 suunnilleen. Tuolla se vaan loimattaa jo. On tosiaan tulossa sieltä niin sanotusti eteen työnnetystä tukikohdasta. Pitäis löytää tuo. Pitäis tulla tuo
Kohta pitäisi tulla tie tuossa vastaan, missä on meikäläisen auto. Jos on yhtään oikein osaa suunnistaa, mutta eihän nyt niin varmaa ole tietysti. Katsotaan. Aurinko tosiaan paistaa hienosti. Rääskiä on totta kai. Hirulaiset, perkele. Oho. Kappas vaan. Tää menikin tää suunnistus. Suunnistus menikin ihan paremmin kuin osasi odottaakaan. Tuossa on tie. Metsäautotie. Ja. Tuosta mä heitin tuonne. Heitän menemään tuonne. No enpä heitäkään, kun siinä on tuommoinen oksa ees. No tuosta pääsee perkele paremmin. Oho. Joo. Hienosti vaan osas sukeltaa, eikö suunnistaa. No aukiappa nyt siitä. Pistetään vermeet tuonne peräkonttiin. Kyllä vaan on kaunis tämä heinäkuinen aamu täällä Pohjois-Suomessa. Pudasjärven tarkemmin sanottu. Yes. Kartta vielä tuosta, niin saa kotiin.